Miesten kuulaan työtö lähtee käyntiin. Thomas Söderlund, kauden paras 18.66. Pakisjärvi, Novak, Stasek ja Rasimus ovat muut työntäjät, eli kaksi tsekkityöntäjää tässä. Ja siitä lähtee pukkaus ja sinne 18,5 metrin paikkeille. Joo, Thomas työns kesän parhaansa Lapinlahdella 18.66 tosiaan, ja ennätys on vain 14 senttiä ulkona parempi. Tosi hallissahan muistetaan, että 19 metriäkin jo murtuu 19.12, joten varmasti myöskin Tomaksella on mahdollisuuksia sinne 19 metrin paremmalle puolelle. Ja siellä on kova ääninen toimitsija, 18.48 kuului tänne asti toiselle puolelle kenttää hienosti. Näin kuulla kilpailu on lähtenyt käyntiin, ja Kangashan on tosiaan työntänyt sen 19.60, se oli Vammalassa tässä viikolla. Niin, ja 19.74 myöskin, mutta kilpailussa, jota Suomen Urheiluliitto ei ole noteerannut niin sanotusti näyttökilpailuksi, niin kilpailu oli vähän liian pieni näytöksi, ja 19.70 on tuo EM-raja on sitten kuulossa. Niin, ja Pakisjärvi pyörähteli siinä, ja todella nyt olisi ollut tarjolla tässä kaksi hyvää kuulakisaa sunnuntaina Lapinlahdella. Niin, kyllä onhan se rehellisesti myönnettävä, että kuulakisa kaipaa Arttu Kangasta ja eliittikisojen kuulat varsinkin, että kun kuula tänne nyt on järjestetty ja eliittisarja on ykköskisasarja Suomessa, niin parhaiten pitäisi olla paikalla. Arttu tietysti valitsi tässä kohin Vammalan kisan, mutta täällä olisi ollut vähän kansainvälistäkin vastusta ja hyvä paikka työntää tuo EM-raja. Ja näistä kansainvälistä kilpailuvastuksista nyt ensimmäisenä sitten omaa yritystään tekemään ja työtämään Martin Novak, tsekki. Ennätys täältä kaudelta 19.69. Nyt voidaan odottaa sitten jo kunnon räväytystä sinne 18,5 metriin. Todella kun tuossa oli toivomus Seetu Rantalalla tästä mahdollista toisesta juoksusta sprintereille myös miesten puolella, niin kyllähän täällä eittämättä Joensuun kisaohjelma on siinä mielessä erikoinen, että aika paljon pitkiä matkoja on loppupuolelle painotettu. Sprinterit juoksevat heti kärkeen ikään kuin ohjelman pois, ja sitten loppupäässä ohjelmaa juostaan ainoastaan keskimatkoja, pitkiä matkoja, ja sitten tämä toinenkin miesten juoksu olisi täysin mahdollista ollut ohjelman toteuttaa täällä, mutta se on sitten eri tarina se. Siinä nähtiin Novak 18.46, kahden sentin päähän jää tuosta Söderlundin avaustyönnöstä. Näin on varsin tasaisesti lähtynyt tosiaan kilpailu käytiin Novakin kauden paras, samalla ennätys on 19.69. Stasek on puolestaan työntänyt pari senttiä, vajaat 21 metriä, eli siinä kerhossa ei tämä kaveri ole vielä tällä kaudella, reilut 19,5 metriä pyörättämällä siitä, niin punapaitainen tsekki. Ja sinne pölähtää reippaasti yli 19 metriä tämä avaustyöntö tsekille. Jos oli Suomen kuulataso joitakin vuosia sitten kiven kova, että se on tällä hetkellä Tsekissä erittäin kova, että vaikka tässä Stasek pyörähtelee ringissä, niin hän on tällä kaudella vasta Tsekin nelosmies. Kolme kaveria on työntänyt yli 20,5 metriä, ja vielä kun puhutaan nuorista kavereista, 90-luvulla syntyneistä, oikeastaan Jan Marcel on 85 syntynyt, mutta Stanek ja Brasil 91 ja 90 syntyneitä yli 20,5 metrin työntäjä. Kisa toivottavasti myöskin Roni Ollikainen. Kyllä. Silloin sitten mukaan. Evillä 7.34. Martin Novak, tsekki, Lapinlahden voittaja, 19.69 pukattu tällä kaudella. Ensimmäisellä tuo 18.46. Ja sieltä korkulee 19 metriä, ei nyt toki vaan sinne 18,5 metrin paikkeelle tässä Novak, tsekki työntää. Kyllä, Stasek. Hänen maamiehensä saa pitää kilpailun johtopaikan ensimmäisen kierroksen tuloksella 19.18. Novak parantaa 18.59. Tsekit todella kiertävät nyt näitä Suomen suven kisoja täällä mukana jälleen Lapinlahden menestyjät. Joo, siinä mielessä Martin Novak on mielenkiintoinen työntäjä, 21-vuotias. Hän oli Tampereella viime kisoina 2-2 EM:ssä kuudes, juuri Arttu Kankaan edellä, joten olisi ollut hyvä kisa tässä tarjolla. Ja sitten Stasek, Novakin maamies, tässä näin pyörähtelee. Ja yli 19 metriä, ensimmäisellä tuli 19.18. Ja tässä aika lailla sinne samoille. Saattaa olla vähän pidempikin tämä tsekin työntö. M-finaalissa oli Moskovassa Stasek viime kesänä. 19.35 ja ikään kuin vankistaa johtoa.
Keen päälle 53 metrin heitto. Heidi Nokelainen 53-37 johtaa kisaa. Ja sitten jälleen tänne kuularinkiin Stasek kolmannella kierroksella. Ja siitä lähtee Tšekin työntö ja sekin menee reippaasti yli 19 metriä. Ja näin mies parantaa tässä kolmannella kierroksella nousujohtainen, mihin se mahtaa sitten päättyäkään tuo Martin Stasekin sarja tänään. 19.58 jälleen yli 20 senttiä kohennettu. Niin olivat kyllä aivan ekstaasissa, halasivat siinä toisiaan. Kyllä kulkee nyt jokaisella rintamalla sprinttereillä. Niin on kulkenut myös Stasekilla tänään kuularingissä 19.58. Ja Sari, hyvää, tosi hyvää sarjaa on kyllä Tšekki työntämässä tänään. Ja on lupa odottaa sitä 20 ylitystäkin täältä Tšekiltä. Ja katsokaa, tätä sieltähän se tulee. Erinomainen työntö Stasekilta. Ja kyllä tässä Arttu Kankaalle olisi ollut kysyntää näissä eliittikisoissa myös täällä Joensuussa. Hyvää kilpailu vastussa ja Stasek työntää komeasti 20.35. Eka 20 tälle kaudelle Stasekille, joka on ollut vähän jäässä suhteutettuna hänen viime kauden tuloksiin, mutta nyt alkaa näköjään kulkea. Komea työntö ja kuten nähdään aivan ylivoimaisesti kilpailun kärkeen. Dukla Brahan mies Söderlundin paras tänään tuolla ensimmäisellä kierroksella 18.48 ja siitä lähtee Tomas pakittelemaan ja sieltä kuula 18,5 metrin paikkeille. Tasaista sarjaa toki, mutta pystyykö parantamaan? Tässä näin Tomas Söderlund 18.66 kauden paras. Ei paranna tällä. 18.46 ja yksi työntökierros. Ja yritys vielä jäljellä. Novak, kilpailun kakkospaikalla 18.66 hänen noterauksensa neljänneltä työntökierrokselta. Se on kuitenkin toinen tsekki, joka tänään on Tahdin Lapilainen voittaja. Täällä 19 metriä tälläkin työntökierroksella, mutta kyllä tänään valta on tsekien jäsenten välisessä kyllä kääntymässä nyt todella Stasekin nimiin. Erittäin tiiviisti kynsinin hampain pitää kiinni tästä kakkospaikasta nyt Martin Novak. 19.33 parantaa kyllä, mutta jää metrin verran maan miehestä. Kehitys kulkuu aika lailla Arttu Kankaan kaltainen, niin kuin todettua, he olivat peräkkäin 22 EM-kisojen tulosluettelossa. Ja tänä vuonna Novak on työntänyt 5 senttiä vähemmän kuin Arttu. Toki uskotaan, että Arttu vielä siirtyy kauden aikana 20 kerran. Ja jälleen, no siinä on 20 metriä Stasekilla. Astuu yli kuitenkin. Joo, oli varaa. Tajoisten Helsinki, joka oli tietyllä tavalla vähän välikisa, siellä oli aika paljon poissaoloja. Siellä sekä Aidanpää että Bogdanov olisivat noilla ajoilla luikahtaneet finaaliin, että kyllä meillä isot odotukset tuohon naisten aitajuoksun suhteen on. Niin, tällä hetkellä Nesiri tuolla 12.98 ajalla Euroopan tilastossa 14 paikalla, mutta siinä on erot kärkeen. On Pilot tietysti omilla sekuntiluvuillaan 12.56, Porter 12.65 ja sitten Hildebrand kolmantena on tuloksella 12.80 ja sen jälkeen onkin todella tasainen nippu, joten niin kuin sadasosat voivat sitten kääntyä EM-kisoissa aivan miten päin tahansa. Se on juuri näin, kaksikko Pilot, Porter taistelee varmasti siellä mestaruudesta. Sitten on 12.80 ja tuon Nuoralotan ajan 12.98 välissä 11 juoksia ja Matida oli 13.12 ajallaan tilaston 23. Nyt sinne väliin tulee sitten Iidakin ja kyllä meillä ehdottomasti niin kuin välieräodotukset on jopa huikeilla onnistumisella, niin meillä on useamman kuin yhden naisen odotus sinne finaalin kynnyksille. Kuulakilpailussa Novak astui viimeisissä yli. Stasek, joka on parantanut täällä jo kauden parastaan, pommittaa 20 viivaa. Se ei taida tällä viimeisellä mennä rikki, mutta joka tapauksessa hieno kilpailu Tšekille ja siitä ansaitut kiitokset tietysti tälle joensuulaisyleisölle. Tässä viimeinen työntö miehellä tosiaan kilpailussa, jossa hän oli tuon kuularingin herra ja hidalgo viimeisellä vielä 19.79, mutta voittotulos 20.35.
kukat kouraan. Sopii kyllä hyvin kulmien kouraan myös. Niitä ei taida muuten työntää mihinkään, mutta ilmeisesti valitsee sitten kohteen, kenelle tämä ojentaa. Tässä kuulan työnnös tulokset. Thomas Söderlund 18.48 ja mies oli kilpailussa kolmas. Ihan hienolla tavalla ovat